Joopa se joo. Pitäisikö se tuota... Näin pyhän kunniaksi niin nurmikko leikata, kun kuivunut tämä piha. Perjantaina tuli vettä, niin pirustit. Otetaanpa tuo kerran ja pois perään. Kun mulla pennissä haisti. Oon täällä puoli tankki. Kotka siinä leijäälle. Kotka siinä leijäälle. Ei siinä niin herkästi enää oo tuota. Ollu enää noita lintuja huutamassa. Noita pikkulinnut ne vissiin. Nene ei pelkää tuota. Räkäyttirasta te varikset sun muut, niin nene on hävinnyt. Niin ja minä saan tämän kameran kyllä. Tää on jotain järkeä. Näitä muistakaan, kun niin harvoin ajaa. Semmonen. Joo, mä tuota aamusta laiton ne. Puhelin pitää ottaa pois taskusta. Joo, sähköpostilla laiton nyt ne. Joo, maksutiedot ja sitten ne summat sinne. Kiitoksia kaikille, jotka tilasi. Hyvin, hyvin tuli tilauksia. Siellä tuli muutamia tämmöisiä spesiaalia, ei täällä. Vaan tilaushommia, vaan en minä kyllä ne on. Jotka haluaa tilata, niin tilaa sähköpostin kautta, niin kuin kaikki muutkin. Ei mitään erikoisjärjestelyitä, koska tuve on sitten menneen siihen, että kun sinä silläkin sillä on spesiaali sitten, että miksei mulle. Se karkaa käsiksi. Niin, yhdellä kaavalla mennään. Tuleeko tästä mitta? Mikähän vaihe mulla on täällä päälle, kun mä käyn menneet pirun lujaasti. Noinpa vähän eri asetta. Positiivinen yllätys, kun pohon paljon niitä tuli kuitenkin tilauksia. Eikä kaikki ollut epäinen tilaukset.
No joo, heti räksyt tuli. Nurmikolla, totta sieltä matoja löytyy. Leikkasin tuon nurmikon. Ei oikein onnistunut. Oli niin kauhean meteli siinä nurman leikkuun videossa. Tää nyt jälkikäteen tehdä tämmönen väliklippi tähän. Niin. Joo, kyllä ne siellä pomppi. Totta sieltä matoja, mitä sieltä tulee näköisellä. Päivän urheilusuoritus tehdä. Käyvät tuot postiloovalla. Onhan tänne jottattu. Me ATL-lehti, niin silloin tilasin, kun oli se meillä se jäärata Savota silloin, eli jäätie Savota. Tilasin kuukauden ilmaiseksi tuota. Sai kahtoa sitä ja sitten peruu se heti, niin niitä katon tullut lehtiä 2 kuukautta. Ei se näytäkään, että se alkaa sataamaan. Tai nyt näytöstä, vaikka tuuleskentällä. Joo, niin se tuota se, en mä tiedä kuuluuko se siinä ruohonleikkurin äänestä, niin äänen läpi, että tuota. Minä nyt laitan ne vastaali sähköpostiin tuota ne maksutiedot ja summat ja mitä on tilattu. Ja niin minä tein sen tilauksen sitten tuota, kun maksut on tullut. Yhdeltä tuli automaattinen vastaus, oli että 25.6. palaan lomalta tuli semmoinen automaattivastaus, mutta kyllä minä sen tilasin siitä huolimatta, että ei jää tuota saamatta se paita. Mutta maksutiedot on laittanut. Maksakaa normaalina maksuna se. Ei mitään kiireellistä, niin ei tule lisää kuluja. Se menee se pari-kolme päivää menee siinä maksun tulemisessa. Semmonen. Tästä on kehitellä tuo ruohonleikkuu homma, niin joku systeemi, että ei kuulus kaikki äänet. Niin saisi aina näitä raatailuvideoita tehdä tuota, kun ajelee tätä kartanoa puhtaaksi. Enkehän on nyt alkaa keräämään noita heiniä pois, menkö lannoitteena sinne. Driftingitkin alkaa kohta puoli. Semmoinen. Joo, tosiaan niitä paitojahan pystyy tilaamaan vielä tästäkin eteenpäin. Että niitä kun tulee sopiva määrä aina tilauksia. Niin. Tillaan pompsiin. Pitää alkaa kahtelemaan aurinkolasin hommaa sun muuta. Niitäkin löytyy tuota kohtuu hyviä. Niin saas tuota semmoista, mihin saas tuota sankan tekstit, painatukset. Norskit puottaa asuntovaunut autolla.
Niin semmosia. Oli vähän meininki semmosia vähän... Ei mitään koko mustia. Ihan... Mustat ja sitten semmoset puuväriset. Puuväriset sangat ja... Onko ne niinku siniset vai mitkä ne on ne linssit? Sinisenä ne taitaa myö niitä linssiä, että se näkyy niinku se linssin väri sinisenä. Ja ne on UV-400 suojattuja on, mitä on katsellut tuossa. Ei oo siinä mielessä. Mitä pili tyhjä niitä aurinkolaseja laittaa, missä ei UV-suojaa on. Sehän nyt on ihan sama melkein tänä päivänä, mitä tilaa, että ne on polarisoitu ja alkaa olla. Lasit. Tiellä on vähän pitkää kampetta päällä, kun leikkasi tuota nurmikkoa. Oli niin mahdoton syöpällä. Tää tietää aina, että kun sä alat leikkaamaan, niin niitä on noita syöpäläisiä pilvin pimmeen. Eivät tuota syöskentele hengissä. Hengissä kuin hengiltä. Semmottu. Siinä on tuhkakuppina semmonen esine, että mitä ei ihan kovin monesti näe päivänvalossa. Scanian mänti. Katsokaa ja ihailkaa. Se on varmasti harvinainen näky. Täytyy viikko aski poltella pois, kun perjantaina tulee aina ostettua askin. Tää ei nyt aina, mutta silloin tällä. Siinä on kampetta, pitäisi vielä varastaa roski. Viime syksynä ostettu Nokian kumisaappat ja talvella, kun se sippasi tuosta akku tuosta Audista. Ja toi kierrätään tuonne kierrätyskeskuksiin. Magneettikalastus, naru ja magneetti. Sitten tuo on ollut tuo ryöpi. Trimmerilaatikko tuossa. Vissiin 2 vuotta, kun ei ole saanut aikaiseksi viettyä. Semmoinen pirutta kutia joka paikka, kun ötökät söi nilikkoja. Tästähän se on hirmu polemiikki ollut tästä korkista. Mutta kaikki, ketkä on valittanut siitä, tästä korkista ja ollut kuvaa siitä, niin nehän, se korkkihan on ollut auki aina sillä, että kun se aukastaa, niin sehän aukeaa niin kuin näin. Mutta tämähän on tarkoitettu sillä, että se nykästään sitten, että siihen tulee tuommoinen, mitä tuossa on pari senttiä jatkoa. Tämä haittaa tässä mittaa. Kato, minä ostin semmoisen tässä 2-3 viikkoa sitten, 24 pullon laatikon oli siis sisäänheittotuotteena.
Ei yksittäismyynti. Saadaan ihmisiltä rahat kuleksimaan pois. Tässähän se on tämä. Viimeisin ja viimeinen lastauskisakiertue, kun olin. Mitä se oli? 19 keväällä. Silloin olin tuossa Kaaliksissa ajossa, niin kävi ihan asioista tehen ajamassa Oulussa mutkan. Sieltä sai vasaran ja mittanaahan ja mitä sieltä kaikkea se hanskoja. Sun muita. Tuommoinen pikkunäppärä vasar. On, kyllä tällä jotta on hakattukin. Enempi sillä on varmaan tuota aukastun muuta puteleita kuin nauloja hakattu. Paljonkohan se oli? Eihän minä ollut kato monneen, mitähän se oli? Minä silloin Savossa kävin ajamassa vähän aikaa silloin. Oliko se 15, kun se oli? 15 syksyllä, joo. Silloin kävin ajamassa. Silloin lastasin nelivipusella nosturista sinne reilu 3 vuotta välissä taas sitten sähköohjattua koneetta. Kylmiltään meni sitten sinne kissoihin ja kävelin vaan siihen. Se oli sattu, taisin vielä sattu sille, että sain suoraan mennä, että siinä ei kettää ollut. Ne kysyi, että mikä vipujärjestys. Mä ajattelin, mikä sillä on paikallaan, niin se, että nelivipuinen on. Minä ajattelin, lastataan nelivipuisella, että se nyt on ihan sama kuin kun. En ole vuosiin lastannut kummalla mekaanisella kaksivipuisella enkä nelivipuisella. Minä sitten nelivipuisella laaja. Se oli 5:17, kun se oli se aika. Niinku ajoaika ja minuutti, mitä siihen tuli. 1,5 minuuttia. Oliko se 7.05, kun se oli loppuaikasta? Niistähän ne tuli niistä tassaamisista, ei tullut tasattua hirveästi. Sen verran se tuota verotti, kun ei. Eiköhän alaka, kun se lastatahan kyllä pystyy, tai niin kuin pystyy hyppäämään tuota nosturista toiseen. Ihan sama mikä vipujärjestys se on, niin puut saan kyllä kyyttiin. Se on just sen nämä hipistelyhommat sitten. Ne tuota jääpi sitten vähemmälle alussa aina. Olisikohan peräti tuossa ollut. Olisiko ollut toiseksi tai kolmanneksi nopea aika koskaan, mitä on niin ajoaika, mitä on koskaan lastauskissossa tehnyt. 4. Taisi olla silloin joskus 11. Eiku, milloin minä olin ajoista lastas auto? Olisiko ollut 09? Minä lastas autolla ajoin. Sisulla silloin oli Oulussa. Sisu oli silloin muistaa. Eiku, Mersukus oli silloin. Lastausauton, niin se taisi olla.
silloin taas 4 ja mitä se oli? Olisiko se 4-3-5, mutta niitä oli taas niitä sakkoja. Silloin muistaakseni oli. Jotenkin tuntui, että jossa 4., 5., 6. Niitä hujakoita taas oli. Ja sen väärin muista. Mutta tuo oli kuitenkin, kun tuo vasaran viimeksissä, niin oli kuitenkin 15., 16, miten se oli. Niin se taisi olla. Ja niitähän oli joku 40, mitä niitä oli osa ottu. Semmonen. Mennäänkö tuolla kassateilemaan? Alkaa tuuleskentelee. Öljynvaihtoahan minä en muistanut tehdä tuohon ruohonleikkuriin. En muistanut hakkea tuota. Suodatin yllättää. Nää alkaisi tuota driftingitkin. Minä pelata melkein tämän video jo nyt tuota. Elikkä se on 11. Oliko se 11.30 se taisi olla paikallista aikaa. Katsotaan minä äkkiä tuota liikassa. Linkit. Olisiko se tuo ollut? Jone 15 ja Jone 16. Siellähän on top 32 battle. 11.30. Eli plus tunti tänne, niin 12.30. Eli sehän on 1.5 tuntia. 1.5 tunnin päästä. Irlannissa se on tunnin niinkö jäljessä Ruotsin aikaa. Kaksi Suomea. Semmonen. Vatille alkaahan tosiaan lisää kampetta sun muuton. Joku osin oli kirjoittanut tilauksen, että kannatuksen vuoksi, niin enemmän tämä menee niin mainostuksen piikki, että ei, näillä ei kyllä niin rahaa, ei tee näillä vaatebisneksillä. Voin sanoa, että no, hyvä, että no nyt kun useamman paijan tilaa, kun tilaa tuon pompsin, niin saattaa per paita, niin ehkä 2 euroa jää per paita, mutta netto vaan. Niin nämä menee ihan mainosjuttuna. Mutta eikö se sehän kuuluu vähän niin tähän puuajokulttuuriin, ei isolla nettoilla ei touhuta. Sehän se on pelihenki. Tuonne pitäisi tuonne nurkkaan niin laittaa joskus vähän maali. Tämä on tehty tämä etteinen on tähän tehty niin jälkeenpäin. Eli tässä on ollut ennen niin sisäänkäänti tuossa, se on ollut tuossa niin nurkassa. Ja siinä on ollut niin tänne päin. Katos ja sitten katto noin ja no rännihän tuossa näkyy kanssa. Se on purettu pois, että mä oon tehty niitä jäljestä. Tämä ei montaa vuotta vanha auto. Ettei niin tässä.
Semmonen. Aikapa virtahin loppuun. Minä olen tällä tunnin, kun minä olen kuvannut. Tämmönen sunnuntai jorruiluvideo. Ei aina tuota. Vai sitä puu aion. Se oli muuten, minä hoksin Gmailin. Minä tiedän miksi se ei tuo Gmailin sähköposti, niin roskapostiin, niin piti monta kertaa päivittää se sivu, niin sitten yhtäkkiä pamahti, sinne oli mennyt roskapostiin, niin eilen tämä hoksas. Minä olen sitä katoa aina joka päivä monta kertaa katoa sähköpostia, että roskaposti. Minä olen, no ei tänne ole tullut. Eilen tämä sitten rupesi jo. Minä olen, onko tosi, että ei Gmailin tule roskapostia. Monta kertaa päivitin sen sivuja. Ja sitten sieltä tuli kaksi paitatillaista, oli mennyt sinne ja sitten oli yksi tuota tarjous tullut noista videoeditoinnista, mutta ei mene liian hivistelyksi, jos alkaa ammattilaisen toimesta tuota näitä editoimaan. Näistä ei muutenkaan jää käteen paljon mitään. Mennään liian hienoksi, jos alkaa tekemään tuota. Siis näissä videoissa on perusidea se, että sen näytetään niin sitä itsessään sitä työtä. Työtä, että siitähän on monta kertaa tuota ollut jo puhettakin silloin viime vuoden puolella niistä videojen kestosta, niin sehän oli jo siellä livessä silloin joskus viime syksynä, milloin sitä puitti sitä asiaa. Niin sehän oli valtaosa se, että ne on hyvän mittaisia tunti ja siitä eteenpäin. Videon kestot, niin en ala niinku lyhentämään siitä. Että. Semmosta. Mutta kiitoksia kuitenkin tarjouksesta. Että. Katsotaan sitten. Sitten kun on se play-nappi seinällä. Että. Sitten voisi olla jo varaa ostaa editointipalvelut. Ei vaita enää kuin 96 500 tilaa. 100 000 jos tulee täyteen, niin sitten minä voin tuota viikon ulkomaan lomaan jollekin ostaa arpoin. Se oli niinku lupaus. Ei all inclusive, mutta ihan lento ja hotellipaketti jonnekin Espanjaan tai tuommos aluksi. Semmonen minäpä lähden tekemään tästä Rainaa, niin katsottamaan. Tilatkaahan paitoja ja tilatkaa kanava ja kommentoikaa asiallisesti ja eläkää kuin ihmiset. Ja näin kesällä, niin muistakaa rillata ja alkoholia sitten kohtuullisesti.